jakaminen kokonaisluvulla. Teen näin. Näin teet käänteisluvun. Osoittaja ja nimittäjä vaihtavat paikkoja. Eli 3/4, niin sitten kun se käännetään, niin se on 4/3. Ja näin kokonaisluku muutetaan käänteisluvuksi. Eli kun on 3, niin sitten se on niinku 3/1, ja sitten sen käänteisluku on vaan 1/3. Ja näin jaat murtoluvun kokonaisluvulla. Kerrot jakajan käänteisluvulla. Eli 2/3 jaetaan 2, niin siitä tulee 2/3 kerrotaan 1/2. Ja se tuohon pitkälle viivalle tulee 2 kertaa 1 ja 3 kertaa 2. Ja nuo kakkoset supistetaan ykkösiksi, niin siitä tulee 1 kertaa 1 ja 3 kertaa 1, eli 1/3. Sanallinen. Eerolla, Annalla ja Pertillä on 3/4 kilogrammaa karkkia. Montako kilogrammaa kukin saa? Eli 3/4 jaetaan 3 on yhtä suuri kuin 3/4 kertaa 1/3. Eli kun laitetaan pitkälle viivalle, niin se on 3 kertaa 1 ja 4 kertaa 3. Ja nuo kolmoset voi supistaa ykkösiksi, niin se on 1 kertaa 1 ja 4 kertaa 1. Eli 1/4 ja vastaus on 1/4 kilogrammaa saa se yksi ihminen. Iloisia laskuhetkiä!